Kun Neija menee sinne, niin se lyö rullan käteen ja sitten se antaa sieltä jonkun merkin ja mä kutsun Neijan luokse. Joo. Toi on ihan ok tapa kanssa tehdä noin. Lähteekö se ihan mielellään tulee sua Joo, sitten kun se ekan kerran huomaa, että ei Haapala anna sille mitään. Joo. Kyllä, se on ihan ok kans lähteä tolla tavalla tekemään. Et kauheasti mä en itse palkkaisi sitä koiraa siitä rullan tuonnista, että se koira saisi siltä Haapalalta sitten siellä, että sitten kun se alkaa oivaltaa sitä juttua. Ja sitten ehkä kannattaisi kokeilla, että mitä tapahtuu, jos se kutsuisi sitä, että lähteekö se itsenäisesti tulemaan sieltä vai jääkö se sitten nyynäämään sinne maalimiehelle. Ja sitten te voitte olla myös ihan avonaisella paikalla, ettei tarvitse olla edes piilossa. Eli sä teet niinku lähetyksen, se on tuossa se Haapala. Minä olen Haapala nyt. Niin sä lähetät koiran näin. Sitten sä lähdet itse kävelemään ikään kuin keskilinjaa tästä eteenpäin, koira menee sinne, nyt se on maalimiehellä, nyt se ottaa rullan, nyt se tulee sullua täältä, se tulee tähän sullua tai sivulle tai mihin sä kytket sen siihen näyttöliinaan ja päästät tonne. Et siinä tulee se liike samalla. Joo. Sitten. Neija on niin ahne, että se kyllä helposti niin jää sitten, jos siellä on se haistaa, että siellä on sitä namia siellä rullapaikassa, niin se ei varmaan lähde sieltä tuomaan sitä rullaa mulle, kun se haistaa, että se herkkuhan on täällä, miksi hän saa sitä. Niinpä, joo. Kyllä. En tiedä, mitkä sitä täytyisi laittaa sitten johonkin eri paikkaan. Niin, kyllä se oivaltaa sen. Oivaltamaan se, että se saa sen palkamaan sillä, että se lähtee sitten. sieltä ja niin tulee sinne sen ohjaajan kanssa. Kyllä. Ja sitten se yksi vaihe, mitä mä teen sit, kun mä rupean siirtymään siihen, että se rulla on siellä maalimiehellä. Mä teen niin, että mä jätän maalimiehelle koiran ja sen rullan. Sitten maalimies seisoo näin, mä kävelen itse kauemmas. Sitten maalimies menee kyykkyyn, antaa koiralle rullan ja koira tulee mulle. Et irrotetaan se siitä, että sille ei tule sitä juoksua maalimiehelle, vaan että tulee se pelkkä rullan tuonti ja näyttö. Niin se voi olla myös hyvä, ehkä voisi kokeilla sellaistakin treeniä silleen, että ottaa sen pelkän. Mitä mettäs jo? Ensin siellä kentällä. Et kyllä mä haluan treenata itse oman koirani sillä, että se on todella varma se ilmaisu niin kuin kentällä ja kaikkialla muualla ennen kuin sit siirrän sen sinne mettään. Mutta siinäkin on vähän eri koulukuntia, että jotkut siirtää aika nopeasti ja silläkin ihan hyviä tuloksia saatu ja vähän koirastakin riippuvaista. Mutta sillä, että se ketju olisi sillä tavalla sille selvä, että se ilman apuja pystyy ottamaan sen rullan ja tuomaan sulle, niin sit sitä voi ottaa mettässäkin. Kanssa. Ja silloinkin ekoja kertoja tämmöisessä avonaisessa, niin kuin täällä nyt on, ja aika läheltä, että ei heti laita sitä sinne etsintätyöskentelyyn täälläkään, koska sekin on varmaan olettaa aina, kun se lähtee etsimään, että jes, nyt mä saan palkan, niin se pitää, sillä saattaa mennä hetkenkin aikaa, että se kaava rikkoontuu siltä. Et mä muistan, vaikka me Hempukankin kanssa huolella oltiin opeteltu kentällä ja avonaisessa metsässä, rullailmaisua, niin sitten kun se otettiin oikein etsintään mukaan, että se joutui etsimään, niin kyllä se on jonkunkin kerran kaivannut liisin selkää tuolla, että nyt se palkka mulle, koska se oli vielä tehnyt siis varmaan 3 vuotta pelkkää etsintää, eli aina palkka, niin se oli hyvin vahvana sillä, että nyt se tänne. Tämä on tässä nyt. Joo, että sen takia se kannattaa jo ottaa sillä tavalla aika nopeasti mukaan, mutta niin kuin. Mutta et yrittää vaan siinäkin päästä siitä sillä avusta pois, että sä et joudu kutsumaan sitä sieltä maalimieheltä sen rullan kanssa, että se osaisi tulla itse.